tulin tähän tekemään tämmösen videon, kun vielä aurinko paistaa. Ja tuli semmonen tossa ulkona kävellessä semmonen olo, että haluan vähän niinku jakaa tän nyt, kun se ajatus nyt tuli tuoreena mielessä. On ollut sillä tavoin mielenkiintoista aikaa. Mutta tuossa niin äsken kävellessä ulkona, niin mulla tuli semmonen vastaan semmonen niin ohikulkija. Ja hänellä on semmonen tapa, että kun hän kävelee tuolla ulkona, niin hänen niin kuin kädet menee näin isosti ja hän joka uloshengityksellä sieltä tulee tosi iso semmoinen niin kuin puuskaus tai puhallus, että joka niin kuin askeleella periaatteessa. Hän niin kuin silleen hengittää tosi niin kuin isosti ja tomerasti kävelee siellä ulkona. Ja toi on varmaan hänelle semmoinen niin kuin tapa niin kuin purkaa sitä tai ehkä niin kuin tavallaan päästä liikkeelle elämässä mutta ulospäinhän se niin kuin ensi reaktioon totta kai tulee semmoinen olo, että hän on vähän niin kuin hädässä tai että siitä tulee semmoinen olo aina kun tulee vastaan tuolla. Mutta mulla tuli siinä, kun me kohdattiin, niin mä katsoin hänen kasvojaan, jotka oli ihan hikiset. Ja siitä mulla tuli semmonen niinku ajatus, että me reagoidaan tollaisiin ulkoisiin niinku asioihin, mitkä on joskus ehkä meidän mielelle vähän outoja tai jotenkin epänormaaleja, poikkeavia. Niin me reagoidaan just sillä mielen tasolla niin kuin vähän silleen negatiivisesti, että että mikä ton ongelma on tai että tavallaan se mieli menee siihen asentoon, että se alkaa niinku tulee vaan niinku kysymysmerkkejä ja sitten ne kysymysmerkit tavallaan siellä päässä saa lopulta sut itses ehkä vähän niinku menee siinä, jos ajatellaan, että on kaksi suuntaa, on niinku negatiivinen ja positiivinen, niin sitten se tommoset niinku elämäntilanteet, just näitä on niinku paljon, missä tää on vaan yksi esimerkki, missä sä kohtaat jonkun ihmisen, kenestä sä tavallaan niinku näet asioita, mut sit just kun siinä kohtaa, niin näetkö sä sen ihmisen, oikeesti sen ihmisen? Koska mulle tuli semmoinen olo, että tuo voi olla myös tapa, että hän haluaa tulla nähdyksi siellä kadulla, kun hän kävelee siellä tomerasti. Ja sitten toinen juttu, mitä mä sain niinku sitten jälkikäteen, mä tästäkin haluan puhua, että kun tavallaan elämässä itse ainakin koen, että on välillä aika vaikea lähteä ylipäätänsä niinku liikkeelle välillä, että tää niinku meidän tapa elää, varsinkin täällä kaupungeissa, on aika paljon semmoista paikallaan istumista. Niin sitten sitä juuri pohdin, että mikä on se meidän niin kuin semmoinen luonnollinen tila, niin mä oon itse sitä tässä miettinyt, että se on se luonnollinen tila tuli sitten siinä, kun tavallaan itse voin jakaa sen verran itsestäni, että mä niin kuin välillä kamppailen senkin kanssa, että just sit kun lähtee vaikka ulos täältä kotota, niin mä yleensä käyn kaupassa. Mut sitten siinä kauppareissun niin kuin aikana, niin siinä myös niin kuin on se mahdollisuus, että sä voisit niin kuin lähteä vähän pidemmälle lenkille. Siinä on ihan vieressä toi keskuspuisto, niin siitä menee ihan kiva polku sinne metsään. Niin aika usein valitsen kuitenkin sit vaan mennä kauppaan ja tulla takas kotiin.
vaikka siinä on niin kuin se maisemareitti. Ja joskus niin kuin haluan vaan puhua siitä, että joskus ihmisen niin kuin mieli menee semmoiseen tilaan esimerkiksi, tai ei se nyt itsestään pelkästään mene, vaan siihen tietenkin vaikuttaa aika monet asiat, minkä takia ihminen on siinä tilassa, missä on. Ja niihin voi vaikuttaa. Mutta itselläni on ollut haasteita siinä välillä, että jos on niin kuin siinä mielessä niin paljon, niin silloin myös tommoset lähtemiset ja tekemiset on aika iso kynnys välillä. Ja mä niin kuin tossa, kun olin tosiaan kohdannut sen ihmisen siinä ja kävin kaupassa, kun mä lähdin siitä kaupasta kävelemään, niin siinä kohtaa tuli se valinta, että kävelenkö mä kotiin vai menenkö mä niin kuin sieltä metsän kautta polkua pitkin kotiin. Ja no mä tällä kertaa menin sitten sinne polkua pitkin ja siinä kun mä otin sen maisemareitin, se oli paras, maailman pienin päätös, mutta se oli maailman paras päätös, koska siellä metsässä, kun mä jo niin kuin vaan astuin siihen polulle, mikä itse asiassa alkaa siitä kaupan takaa, niin mulle tuli semmoinen kokemus, mitä mä muistan niin kuin lapsuudesta, kun on niin kuin lapsena ollut siinä luonnollisessa tilassa ja kävellyt siellä luonnossa ja ollut siellä luonnollisessa tilassa. Ja silti mä niin kuin siinä vähän tavallaan niin kuin olin vähän ehkä siellä päässä sitten kuitenkin vielä. Vaikka mä kävelin, niin mulla tuli semmoinen puro, mistä mä sitten, siinä on vettä ja semmoinen pelkkä niin kuin semmoinen lauta tai tämmönen puun oksa menee siitä siltana, mistä sitten pitää vähän niin kuin koetella, että pysyykö se siinä, ettei se kierähdä siitä jalkojen alta pois. Niin menin siitä ja siinä just tuli se kokemus, mitä lapsenakin on kokenut siellä lapsuuden metsässä, että jotenkin sitä just on tosi läsnä. Mut silti siinä on joku semmonen niinku olotila kuitenkin, missä aistii, että on vähän niinku sumunen olo. Ettei ihan täysin pysty olla niinku siinä hetkessä. Että se mieli on aika aktiivinen. Ja se tuli mulle sitten vastaan siinä myöhemmin, kun kävelin siinä lenkillä. Huomasin, että mä ajattelin sitä miestä sitten tosi paljon, joka siinä vastaan tuli. Ja tavallaan aikaisemmin se mun ajatus tästä miehestä oli vähän sellainen, että menee otsa kurttuun ja sillä, että no, mä katsoinkin sitä miestä suoraan silmiin silloin ja ajattelin vähän että mielessä, että no mikä tuolla ihmisellä nyt oikein on. Ja siinä mulle tuli sitten metsässä, mä pysähdyin sitten jossain vaiheessa. Mä kuuntelin. Kun ei enää jalat narskus siellä lumessa ja on koko ajan jotain meteliä. Sitten kun mä pysähdyin, niin siellä metsässä oli ihan hiljaista. Lentokone meni siitä, mutta sitten kun se oli mennyt, niin siellä ei ollut enää mitään meteliä. Ja se hetki oli jotenkin niin kaunis. Ja mulla tuli siinä semmoinen havahtuminen, että tää on se luonnollinen tila, että niin kuin mieli saa levätä ja mieli saa niin kuin olla vapaana mistään kuulon aiheuttamista, näön aiheuttamista tai hajun aiheuttamista tai minkään aistin aiheuttamista niin kuin häiriötekijöistä. Että saa niin kuin olla rennosti hyvässä olossa kehossa siinä hetkessä nyt
ei ainakaan ollut mitään pahoja kipuja. Niin kuin, että nämä niin kuin elämän perusjutut, että saat niin kuin kokea sen hiljaisuuden. Ja mä tunsin, kuinka se keho lepäsi. Mutta se olotila ennen sitä, niin se keho ei niin kuin levännyt, vaan se oli just suorittamassa koko ajan jotain, kävellessäkin. Ja se johtui just siitä mielen asennosta, että se mieli oli jonkunlaisessa asennossa siinä, se mielen tila. Ja se aikaisempi esimerkki just näkyi siinä, miten siitä reagoi siihen mieheen. Mut sitten tää pysähtyminen, mä aloinkin miettiä, että mitä jos niinku kutsuisi sen miehen kylään. Että se niinku tuli vaan semmoinen ajatus, vaikka en kutsuiskaan, niin kuitenkin se toi jotenkin sitä just, niinku, että ennen vanhaan ihmiset ei välttämättä niin isolla todennäköisyydellä joutunut tämmöisiin hälytystiloihin, kun ihmisillä oli niitä sosiaalisia kanssakäymisiä siinä arjessa. Ja nykypäivänä jotenkin korostuu se, miten tämä systeemi ei just niin kuin toimi, on se, että meiltä on niin kuin jäänyt täysin se läsnäolo ja semmoinen ihmisten kohtaaminen ja ne kauniit hiljaiset hetket yhdessä, missä ei välttämättä edes tarvitse puhua. Ja mulla tuli siinä jotenkin semmoinen siinä hetkessä, että mä haluaisin tätä enemmän. Että tähän mä tahdon keskittyä, tätä mä tahdon kasvattaa. Ja tämän mä myös haluan jakaa muiden ihmisten kanssa, tämän hiljaisen, mielenrauhallisen niin kuin hetken. Koska musiikissakin yleensä se musiikki, niin jos se pauhaa koko ajan, että sinne mitään taukoja, niin se ei rauhoita, vaan se informaatio, mitä se musiikki tuo, niin se voi myös olla vähän niin kuin liikaa tai liian kovaa tai aisteille liian paljon informaatiota. Että se tauko siinä musiikissa on kaikista voimakkain asia, just se hiljaisuus siellä välissä, joka vähän niin kuin jakaa, vedenjakajana jakaa sitä tulvaa. Meillä on niinku semmoista jatkuvaa tulvaa tulee tuolta meillä. Ja mä oon siihen niinku tossa äsken tuli semmonen vahvistus, että mun on tehtävä tämmönen video, missä mä niinku ilmoitan siitä justiin, että jos teitä kiinnostaa, niin mulla on tuossa videon alapuolella mun sähköpostiosoite. Ja mulle tuli tämmönen ohjaus, että mä järjestäisin keväällä tai kesän siinä tiennoilla jonkunlaisen retriitin. Ja mulla on paikkakin mielessä, tuli vähän niin kuin johdatukseen, ystävä näki tän kallion. Tämmöisen näyn näki mulle, missä on kallio, jonka päällä on mökki. Ja sen kallion alapuolella on lampi. Ja sit hän näki siellä hirven. Ja hän myös näki siellä luolan, mikä oli ihan uskomatonta, koska tää oli niin selvä merkki siitä paikasta, missä mä oon aikaisemmankin retriitin järjestänyt. Ja se on just tää Kettukallio. Et tuo näky oli niinku täysin se paikka. Ja se olisi niinku todella ihanaa yhdessä jakaa semmonen hetki siellä samassa paikassa, missä järjestin 2 vuotta sitten. Ja uskon, että ajankohta voisi olla siinä huhtikuun, toukokuun tietämillä. Ja jos teitä kiinnostaa, niin voitte laittaa tonne sähköpostiin mulle viestiä ja ilmoittaa kiinnostuksestanne, vaikka ette vielä ihan löys lukkoon, niin sinne voi alustavat kiinnostukset laittaa, että aloitetaan se keskusteluyhteys siitä tapahtuman
järjestämisestä, niin mä alan sitten hoitaa niitä käytännön asioita siellä ja hinta tämmöiselle selviää sitten pian. Mä teen siitä mainoksen myös, mutta tällä hetkellä niin laittakaa ihmeessä sähköpostiin, jos tämmönen hetki yhdessä kiinnostaa viikonlopun verran. Paikka on tosiaan nimeltään Kettukallion elämystila. Siellä on mahtuu yöpymään ihmisiä vähän riippuen juuri niin kuin vuoden ajasta, että se on niin kuin kesäisin siellä mahtuu enemmän yöpymään ja se sitten tietenkin niin kuin tarkoittaa, että siellä on erilaisia tiloja, mitä sitten saa käyttöönsä. Ja tää vähän niin kuin riippuu, että minkälainen tästä räätälöidään tästä retriitistä, että mitä kaikkia tiloja sieltä vuokrataan, niin sitten sen mukaan mä hinnoittelen sen maksun myös. Mutta alustavat kiinnostukset voitte ilmoittaa tuonne sähköpostiin. Ja tää tuli siitä justiin, koska mulle tuli jotenkin se, että aina joku ihminen on se, jolle se on luonnollisempaa järjestää näitä tapahtumia. Ja mä oon itse niitä pari järjestänyt ja se on ollut jotenkin tosi ihanaa, miten se on löytänyt ne oikeat ihmiset sinne paikalle niin kuin tarjoamaan näitä hoitoja ja myös sitä ohjelmaa. Niin myös jos täällä ihmisiä kiinnostaa tulla antamaan ohjelmaa sinne, niin ottakaa myös yhteyttä, jos tämmönen kiinnostaa. Niin pistetään tämmönen. Tavallaan se on todella myös iso voimavara, että on jotain semmoista kivaa odotettavaa. Nyt varsinkin kun täällä tapahtuu aika paljon maailmassa ja ihmisten elämässäkin kaikenmoisia mylläköitä, niin mä haluan just niin kuin jakaa tämmöisen hetken tai niin kuin tarjota tämmöisen mahdollisuuden, koska siellä on just se, että siellä on se tuli-elementti, missä pääsee olemaan yhdessä ihmisten kanssa tulen ääressä ja voidaan vaikka grillaa siellä makkaraa tai jotain. Mutta siellä on siis ihan keittiö, kunnon keittiö ja siellä näkyy kuvia siellä Kettukallion elämystilan sivuilla. Mä voin laittaa senkin linkin tuohon alapuolelle. Ja mä voin tähän loppuunkin myös, mulla on siitä kuvamateriaalia siitä paikasta, niin voin pistää tähän videon loppuunkin pienen pätkän. Mutta tämmönen tuli mulle tuossa kävelylenkillä ja halusin sen jotenkin jakaa, että nyt jotenkin on hyvä tukeutua toisiimme ja tässä niinku on kaunis talvi, niin se olisi ihana päästä myös siellä luolassakin käymään teidän kanssa, mikä mä tiedän, siellä on tämmöisiä luolia. Se on niinku ihan täysin luonnonhelmassa. Tosi lähellä Lohjan keskustaa. Mutta se on kuitenkin se on semmoista vanhaa järvialuetta ja Lohja on mun kotikaupunki, mä oon sieltä alun perin kotoisin. Se on tosi jotenkin, se metsä siellä on semmoista mun mielestä kauneimpaa, mitä itse on niin kuin Suomessa nähnyt. Joo, mutta tämmönen video tällä kertaa ja pistäkää ihmeessä, jos kavereit vois kiinnostaa vaikka. Jos te ette itse ole kiinnostunut, niin voitte myös vinkkaa tätä videoa kavereille, keitä voisi tämmönen tapahtuma kiinnostaa. Ja siihen tosiaan on 2-3 kuukautta aikaa vielä, niin pistäkää ihmeessä muhimaan. Kiitos kun katsoit videon ja me palataan seuraavalla videolla. Noniin, moi moi! Kettukallio.